No niin, se on Jellona Harja tässä. Ja me on niin pitkään pohtinut, kuten vissiin niin moni muukin meistä, että minkä takia politiikka, se ei näytä niinku yhtään miu arjelta. Mitä pitäisi tehdä ja mistä pitäisi löytää suuntaa. Mut sit me keksin sen, sit me löysin sen. Ja se lähtis tästä. Kuuntele sitä. Siksi mä oon touko töissä, ai missään. No touko töissä, siksi mä oon touko töissä. No yksittäiset asiat, jotka minulle tärkeitä, pieniä asioita, suuria tunteita, nättejä, hymyjä ja kauniita kutreja. Kuka meitä oikein opettaa, ohjaa, käskee ja pamputtaa. Omat kädet nuoriin ja suunta on varma, ole oma itses ja huomioi muita. Siksi minä touko töissä, ai missään. No toukotöissä, siksi mä oon toukotöissä, ai missään. No toukotöissä, siksi mä oon toukotöissä, ai missään. No toukotöissä, siksi mä oon toukotöissä, ai missään. No toukotöissä, älä jätä huomista ahneita varten. Ja syö siltä kaiken, maailma on meidän ja myös sitä varten. Vallataan valta, sillä oikeus ei oo kaupan. Kuka meitä oikein opettaa, ohjaa, käskee ja pamputtaa. Omat kädet ruorin ja suunta on varma, ole oma itses ja huomioi muita. Siksi mä oon touko töissä, ai missään. No touko töissä, siksi mä oon touko töissä, ai missään. No touko töissä, siksi mä oon touko töissä, ai missään. No touko töissä, siksi mä oon touko töissä, ai missään. No touko töissä. No niin ihmiset, pistäköhän sana kiertää. Tänä keväänä tulevaisuuden siemeniä viljellään, varjellaan, kylvetään ja kynnetään. Ja pidetään huoli, että koko Keski-Suomi on tiedätte kyllä missä. Eli siis touko töissä.